Taitaa olla parasta viedä koko pesue fanfaariin! Kiinni Keravalle! Yötä päivää Käyttötili Plus. Tili, jolla hoidat kaikki päivittäiset raha-asiasi ja maksat vain valitsemistasi palveluista. Säästöpankin Käyttötili Plus. Yötä päivää. Puuhamaa on jännä paikka. Puuhamaa, se on iloinen. Puuhamaassa vietät vaikka koko päivän kesäisen. Tunne tuoksu niityn, vapaus tuule mennä. Auringolle anna tilaa paistaa sydämeen. Niin vähän on niin paljon, niin pieni on niin suurta. On ihmeitä niin monta, jotka luonto meille tarjoaa. Valinta huomisen hyväksi. Osallistu T-kaupan kesäkilpailuun. Kerro samalla ajatuksesi ympäristöystävällisestä kaupasta. Hei, tule mukaan vaan! Voi ei, Toni. Näytämme niille tämän runsaan Kellogg's Frostin saamiaisen jälkeen. Hurjan hyvä! Pelitiikeri tuo ja näytä taitosi nuo. Kellogg's Frosties maulla. Pelitiikerin tuo. Hintuot!